Tässä on Sauli. Me saatiin Niko ja Mattinan kanssa Voisalta kameralainaus. Ja me kuvattiin sillä tuolta meidän keikoilta vähän materiaalia, että millaista meillä siinä on. No niin, me ollaan matkalla Helsingistä Kauhajoelle ja siellä on Marttina on kuskina siellä. Päivättäre. Mikäs täällä takapenkillä on meininki? Kellarimeininki. Hello. Moi. Mikä meininki? Hyvä pössy. Meillä on automatkat aina ihan sikahauska, että yleensä me kuunnellaan sieltä Britneyin täysiltä ja popitetaan sitä fiilistä siinä sitten. Hei! Nyt me tultiin tänne Kauhajoelle. Käytiin tossa just syömässä, tultiin tähän meidän esiintymispaikkaan tommonen kuin Hotelli Kauhajoen Grove. Nuoriso kaasuttelee nyt autoillaan täällä. Mä en tiedä mikä tää oikein on tää juttu. Ja vähän jännittää, kun kävelen tässä kävelytiellä, niin joku meinasi tulla ihan päälle. Mut lähdetään nyt kattoo tuohon sisälle. Ei mitkä tiedä. Tää vasta lähti hyvin käyntiin. Eli nyt kun ollaan syöty, niin lähdetään ihan tuohon alakertaan katsomaan noita meidän taukotiloja. Siellä on myös muutama voikkaleipä ja ehkä vähän lisää juotavaa. Eli kabinetti. Hymyille. Herra Jumala! Mikä tää tämmönen seisova pöytä nyt on? Anteeksi, mä haluan tehdä reklamaation. Tää on liian hienoa meille. Sauli! Mitä? Jana! Superman! Superman! Pääsiäisnäytelmä. Niko ja Sauli. On se hauskaa täällä tänään. Meillä on tänään luvassa hieno show täällä. Meillä on paljon ohjelmaa ja kilpailuja, missä on mahtavia palkintoja. Tiedätkö mitä nyt on aika illan ensimmäinen kilpailu? Elikkä seuraavaksi meillä olisi vuorosta Martin Show. Hei, joku kevennys tähän loppuun. Joku vitsi tai kevennys. Hei, voitko sanoa tähän, mun nimi on Poni ja mun oikea nimi on Tamponi. Ratsastetaan! Oli. Kaikkien nimi. No nyt lähtee. Huomenta kaikki. Tykänää herättää toi Sauli-poika. Kiinnostuu vähän. Moi. Joku koputti oveen. Katsotaan, kuka sieltä tulee sisään. Onko joku herännyt jo? Kato! Mulla on sellainen vaarais. Olla varma. Ihan sairaan hyvä. Antaa Vespasta ostettu. Miten meni eilen? Superklubi. Hyvin meni. Tää oli tosista eräsin. Saadaan tunti sitten ja vähän rupesin miettimään, että miten sitä ennen. Hyvin se meni. Aamu 9 asti valvoi. Oli vielä aamupalollakin. Mutta hyvin meni noin juonot ja käykät. Ja musta oli ihan mahtava toi porukka, mikä tuolla oli. Mutta eikö se makea, miten hillittömän suosion tää on saanut? Joo, ja sitten tuolla noin ihmisten niinku, että se on tosi kiva katsoa, kun noin ihmiset on niinku niin fiiliksissä, kun pystyy vetämään näitä kilpailuja. Me ollaan nyt lähdetty autolla täältä Kauhajoelta ja ollaan matkalla Ikaalisiin. En mä tiedä. Mahtavaa. Vähän sellainen heikko olo, mutta kyllä vähän kiva. Kato, mennä menettä temppu. Ja sit tulee Sauli ja Niko. Olkapäät, peppu, polvet, varpaat, polvet, varpaat. Pää, olkapäät, peppu, polvet,
Silmät korvat ja vastaapula. Saanko mä maistaa sitä? Oikein maistaa. Vettä mikä maistaa. Oh, aika semmonen mansikkainen. Se tyttö maistuu mansikalta, mut haisee ihan silakalta. Ei jonkin toiseen päästä. Ei muuta, kun ootteko valmiina tanssikinpailuun? Kiitoksia Voise, että saatiin kamera lainaan. Ja toivottavasti nähdään vielä. Hyvää kevättä kaikille. Viimeinen rakkauden tunnustus.